Ihan puhas. Ei. Eikä who cares. Ei oikein minkäänlaista. No laukaus varma. Sieltä päästä kun lähdetään ei ole mitään. Sisäisesti hyvin. Sitten juokse päästävä, aavistuksen pidättyväinen. Siinä on semmoinen pieni ujous. No nyt siellä on, kun siellä on paineita pankassa vähän vieläkin, niin se ottaa vähän voimakkaamminkin. Mutta tuossa kun se ei ollut mitään heti kättelyssä, niin silloin siellä on se aavistus. Ja se on täällä 2A. Sitten kovuus, pehmeys. Ja varsinkin kun Jari meni kyykkyyn, se ei ole kelekkaa unohtanut vieläkään. Se on niin kova pelko. Se muistaa, sillä on äärettömän hyvä muisti. Se on varmaan parempi kuin sulla itse. Se on -2 pehmeys. Ja se on se ongelma, minkä kun se kerää nyt tässä testissä se, että testi aiheutti sille hermollisia kuormitusta. Sitten se vielä täältä pehmeyden puolelta, se kerää kaikki nämä epämiellyttävät tunteet ja muistikuvat mukanaan ja se vei ne pois. Niin kuin hyvin näet tuonkin, kun tultiin laukauksista, niin se ykskaks oikein sävähti tuossa tynnyritelineen luona, että hitto tässä rämähtää ja samalla huoksassa sitten tynnyri on tuolla. Se muistaa kaikki, niin se on -2 pehmeä. No sitten temperamentti, kun otetaan nämä ylimääräiset jännitykset pois siltä, väistöjen suunta, voimakkuus, pituus. Ja silloin kun sillä ei ole mitään niin kuin painetta, niin silloin se on puhas vilkas. Ja se on arvosteltu sen mukaan. Hermorakenne, hermoillaan se käveli tämän radan läpi, ottaa se paineita, mutta niin kuin sanoin, niin se tuo muisti on äärettömän hyvä. Se muistaa kaiken, mutta jos sillä ei olisi näinkin hyvät hermot, niin se olisi pitänyt keskeyttää. Se hermoillaan se meni läpi, se on +1 hieman rauhaton. Se on henkistä rauhattomuutta tällä kohdalla tosi paljon. Mutta menee läpi ja vähän aikaa kun palauttelet, niin se sitten nollaa. Vaatii vähän aikaa. Taisteluhalu, no siellä on sitten myös sitä ongelmaa, sitä saisi olla enempi, se on sillä moottorina. Se ei nyt näillä näytöillä yllä kuin -1 pieneen. Sitä pienessäkin on olemassa, mutta ei ole sitten enempää. Pikkusen reippaampaa otetta vaatii kohtuullinen. Puolustushalu, kun teidän pienintä laumaa kohti hyökätään, sinä olet siinä tukena, turvana. Se ilmoitti, että ollaan valmiina, on halukkuutta, halua haetaan, ei kykyä. Se ilmoitti aikaisessa vaiheessa, että on halu puolustaa. Sitten uhka oli liian kovan, se vetäytyi. Se oli semmoinen, että lähteekö vielä sieltä vai eikö lähde, mutta ei lähtenyt sitten kuitenkaan. Näin ollen se jää +1 pieni. Ja sitten terävyys, kun oli tuolla seinällä, siinä teki taas hyökkäjä töitä sen kanssa, että se sai sen pikkasen reagoimaan. Se olisi muuten painunut semmoiseen unholaa siinä, mutta se osoitti, että siellä on pieni terävyys, ei se yllä kuin pieneen, mutta sitten kuitenkin se on rehellinen. Uhkat on poissa, niin se jopa heilutti häntäänsä uhkaajalle. Just joka äsken oli uhannut, niin se heilutti vähän häntäänsä, että terve vaan, että ollaan kavereita. On varmaan kummankin on helpompi olla. Ja se on se. Sitten tuo toimintakyky, rohkeus toimia. No ei se niin hirvittävää rohkeutta osoittanut, mutta tuo, jos muistatte miten tuo kelekka meni, kuinka ääretön pelkotila sillä oli. Ja sitten kuinka nopeasti koira otti siihen yhteyttä, niin se vaatii rohkeutta. Se vaatii semmoisesta pelkotilasta vaatii rohkeutta, ja pimeä huone oli sitten semmoinen määrätietoinen, ei nopea, mutta se hyvin johdonmukaisesti työskenteli, käytti nenäänsä. Liikkuminen oli vähän kankeeta, kun jännitti se tila, mutta se meni johdonmukaisesti ja se on +1 kohtuullinen sen toimintakyky. Niin, toimintakykyhän on itse asiassa pelosta huolimatta toimimista. Pelkään aivan mahdottomasti, mutta kykenee sitten toimimaan. Tai voittaa kokonaan voittaa sen pelkonsa, pystyy ylittämään sen. Niin sieltä pehmeydestä ja tästä taistelusta tuli viikkoja 26 ja 127 oli plussia, niin loppupisteet 101. Ohjaat tosi hyvin, sitä tuet hyvin. Sinun tuommoisella reilulla olemuksella niin se kävelee hyvin ja varmasti auttoi tuohon, että mentiin loppuun asti.